No niin, se on jo tuloks täällä taas, että olemme tulleet uuteen videoon pariin. Mulle tullut kysymys vasta, että kuuluuko ananas pizzaan? Eli joku on kysellyt eri ihmiseltä, että kuuluuko ananas pizza, kuuluuko ananas pizza. Jopa tubettajiltakin, eli oliko se kaapotikko? Niin joku tollanen, en mä muista sen, joku kaapo se oli, niin Kasper, en mä tiedä ihan sama, mut jotakin jonne opettajan tullut kysy mut ihmisen kyselemään, että kuuluuko ananas pizza, kun se teki video, live-videon siitä, kun hän teki kotitalousläksy. Kun hänellä oli aiheena pizzaa, niin hän sitten laittoi ananasta. Ja joku tuli valittamaan, ei ananas kuulu pizzaa, ei ananas kuulu pizzaa, ei ananas kuulu pizzaa. Ja sitten mun tuli valittamaan, että kyllä kuulu, kyllä kuulu, kyllä kuulu. Mä rupesin itsekin miettimään, että kuuluuko ananas pizzaan? Ja vastaukseni on, että kuuluu. Se tuo hyvän maun siihen, aina mun mielestä. Aina kun mä tilaan pizzan tuolta kukokulmasta, niin mä otan aina kinkku, ananas, jauhelia. Välin saada ottaa jauhelia pois, mä otan vaan kinkku ja ananasta. Eli mun lemppari on ananas siihen pizzaan. Eli mun pizza kuuluu ananas ja mä sillä pidän sitä pizzaa. Ja ananas oli sinne ympyrämallinen juttu, niin kerran mun kebab-ateriasta, eli kebab-ranskalla sillä, niin siinä oli salatiannoksessa niin ananas. Kyllä oli ihan hyvä siinäkin. Se mun mielestä ananas kuuluis kaikkiin sopii ananas, niin. Että tänne kysymys tuli vastaaja. En tiedä, miksi Jonnet hyppii se, että ei kuulu ananas pizza. Mun mielestä kuulu ananas pizzaan. Ja niin edespäin. Joo. Ananas kuulu pizza ja se on hyvä niin. Et mun mielestä kuuluu ananas pizzaan. Ja niin. Vai ei kuulu pizzaan ananas? Varmaan teidän mielestä ei kuulu, mutta minun kuuluu pizzaan. Mun mielestä ananas sopii pizzaan. Ja aina kun mä käsken äiti tai niillä on Wilhelmina ja Walterista, eli sinne ruoka. Mun nami joku lounas kahvilasysteemi, niin mä niillä sijain
ananaksen päälle. Kyllä mun kelpaan. Jep. Mä en tiedä miksei muka kuulu ananaspizzaa. En vaan ymmärrä miksei kuulu ananaspizzaan. En mä tajun nyt noja ihmisiä, miksi ne ei tykkää, jos ananas on päällä. Mun mielestä sopii kyllä hyvin pizzaan, mutta ei mitään muuta asiaa ollut, mutta mun mielestä kuuluu pizzaan ananas, mutta joo, ei sen enempää. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa se on moikka. Tämä lumivalkoinen, kuin särkyneiden enkelten, kohta saat alkaa nyrkkiä vastaanottamaan. On sun CD-levy kohta särkyvää. No katon nyt. Eihän tätä kestä tätä saatana mun.